Alright, katsotaan hieman peliasetta.
paikoillaan. Onko toistaan 4 minuuttia kerran? Hyvä, loistavaa. Hyvä. Onnistuminen meni. Siinä, minä pikkuisesti. Hyvä, 3 vielä. Kiitos. Tarkkana. Lauan kädet sinne usein silloin, kun lähdetään painamaan liikaa alas. Pyöräli. Näin sisällä. Tekoalalla on hyvä asento. Yes. Hyvä. Noin. Oliko hankala? Huomataan kohta läpi. Kokeillaan toki pyörky. Läpi.
Jatketaan.
Alright. Sitten siirrytään kilpipuolelle. Ekana mennään pois liikkeelle. Pelkästään lähdetään käännää sitä. Mihin me saa pyritään saada keku? Ehkä vaan sinne pienellä ranteen käännyttää. On siellä väliä, että se kiekko ylös suuntaan. Ei väliä. Jos sä tulee ihan korkealla alkaa, niin ei tarvitse lähteä käännää. Tuo ihan liian saman kohtaan pois kun alkaa. Eteenpäin irtopuolelle käännetään. Tulee vaan matalempi, sitten luotaan rannamaan käännetään. Tuo se menee. Äsken. Kääntyy noin. Kääntyy se löytyy käsi. Varmaan kääntyy. Tuo kääntää jotain. Jees vaan. Tämmöinen kuukauden sääntö aina valtavuutin parasta. Ja on ihan pieni liikku. Se on hanskalle mutta leipää. Se tulee kohdannut valtavuutin ihan pikkaisesti. Aina. Tuo kilpipuolesta voi tuoda. Täällä se käsi. Kun torjutaan kilpipuolella, niin tarvitsee hanskakuvaa mukaan. Ei tarvitse. Hanskakuvaa sen omalla paikalla kirjoittaa. Yksi jää näin, niin lisätään liikettä. Takaa vai edestä? Mistä torjutaan? Pikkasen etupuolelle, minkä takia? Se on helpompi tuon kääntää sen raudissa. Se on ihan kiinni tästä, että on tosi vaikea kääntää. Yes. Pelkästään kiinni. Hyvä. Se on hyvä kohta.
Tää on rankkaa touhua. Se on aika semmoista. Se on vähän se, että kiekkoa tulee ja se torjuu. Se on vähän just harmillista. Niin, se on vähän. Sitä voi olla 100 vetoa, mutta jos nyt ei opeteta, niin kyllä se torjuu. Niin, joo. Kyllä vissiin vähän päällä. Ei siinä oikein kirja. Niinpä. Jatketaan vielä hetki. Mä kuvaan vielä, niin tullaan täällä ja näette hidasti. Onks Coach Side tai... Onks semmonen Coach Side tuttu? Ei, mä näytän sit. Mä kuvaan puhelimella, niin sit saa sillä hidastettu. Alright, kokeillaan kysymyspuolella.
Katsotaan. Tästä näin. Aloitetaan ekana, muistatko ne jäälaukaukset pystyssä. Ja jos tulee vuorotelle, tulee vedota. 6 vetoa about. Alright? Seuraavaksi tulee korkeat laukaukset. Taas vuorotelle pystystä. Alright? Sitten V-torjunta vielä. Puola korkeat laukaukset. Tää sillä että sä lähdet pystystä. Voit tulla vähän lähemmäs. Siinä on hyvä. Eski hanskaa ja katso. Ja riittää. Hyvä. Tupa, mennä tekkoon.